Morjesta vaan kaikille. Tänään pelataan Fortnitea. No niin, sit mennään. Sitten mennään. No niin, sitten jatkuu taas. Jatkuu taas. Pelit. Tavoite, no varmaan tiedätte ja että voitetaan. Ja voittoja, paljon tappoja. Joo. Ja voit ottaa meidän kavereiksi tässä, jos haluatte. Ei oo pakko. Joo. Te voitte laittaa kommenteista ja nimiä, niin me voidaan jättää teitä. Kato, siinä näkyy meidän nimet. Joo. Tää on Petski, on meidän pääkäyttäjä. Tässä on sitten meidän Mikka. Me ollaan nyt mun kaverilla, kato, ja mulla on omakin käyttäjä mun pleikkarilla. Se on parempi. Ei vaan. Meillä on samat hyvät käyttäjät. Mulla on rare skinejä. Joo. Toi on hyvä liikapeli. No niin, sitten lähdetään vaikka tonne. Lähdetään tonne. Ja mahdollisimman paljon tappoja ja tavoitteena on se voitto. Niin. Niin kuin kaikilla varmaan on Patlerasta tavoitteena. Mä en sille melkein yhtään pelata Battle Royale. Mä en oo sitten hyvä tässä Pleikka 5, kun mä pelaan itse Pleikka 4 ja mä muutenkin mä pidin aikamoisen tauon tästä pelistä, niin mä en oo mikään hyvä. Fightit tää. No niin. Katso Eka jäätiin. Sitten tuolla otetaan se kaikki tuplit. Mikä mun aimi on? Mä kuolen varmaan. Tuo oli lähellä. Ei, joku tulee tähän. Mä tapan ton. Nyt on paine. Jos mä sanon, että mä tapan ton, niin mä en saa kuolla tuolla. Jäi. No niin, nyt ollaan taas paineessa. Paineessa Mä ollaan. lähdin Ihan siellä hyvä pelaaja. Ihan vissiin hyvä pelaa. Ja jää. Mulla on kriisi. Tässä pitäisi olla jossain jätkä. Ei pitäisi. Mä näin näitä Ai, äsken ammuttu. Ai, tässä. nyt missä se on, missä ammuu? Mistä ammuu? Jos olet ollut ylhäällä. Bro, mä menen tappaa sen, jos mä saan tapettua. Mitä tässä simple, bro? Simplet. En mä käytä simple, mä en tiennyt, että tässä käyttäjällä on simplet. Joku huono tyyppi on pelannut, mä en oikeesti. No niin, taitaa tulla. Älä mene sinne nyt. Ota toi tyyppi lähtee. No niin, mä lähden haastaa. No bro. Älä lähde haastaa. Eikö sulla sentiilipumppu? Ota mun kortti. Ja lähde pois. Voi jaksa, me varmaan hävittiin tää peli. Siitä, 100. Eikö 63, se on träkki. Hei, se tulee sun selästä. Jos ton saat tapettua, niin ai että. Purra. Ei, anna ihanaa. Sit mun... Bra. Ei, nyt se veti sua niinku. Ei. Nyt on pahat. Pentakill! Mikä mitään. Ai. Ai. No niin. No sit kun sä oot riipulttamassa, niin laitat. Sit kun sä oot riipulttamassa, niin laita se sitten päälle se. Se on jo päällä. Se on päällä. Mä sitten syntyy taas täältä. Mä kuolin ehkä tolle sen takia, mulla ei ollut haulikkoa. Mulla jää aika hienosti. Hienosti kyllä jäi Mikulle, että täytyy myöntää. Tää voi ehkä olla voitto vielä. Mä laitan simplet pois päältä, mä en tykkää näistä yhtään. Joo. Joku on käyttänyt, en tiedä. Onks... Mitä hitsi tän? Siinä. Ei tää voi. Tässä.
Tuossa edittiin ja siinä on kumpit. Äijä meni Supermanille. Onko tää kaveri? Superman. Superman. Mitä tää voi? Mikä tää? Onko tää koiran luo? Joo, Katsotaan, sillä mikä tää on. sille ei tee mitään voi. Onko tää joku koiran luo? Se tuo jonkun hiton koiran, mikä räjähtää sieltä. Mistä mä arvasin? Ai jumala. Ei oo kiva koira. Not good boy. Onko tää joku granaatti? Se on muuten granaatti joku. Mä en tiedä, kertokaa kommenteissa jos tiedätte. Nää meinaat. Oliko se video päällä? Joo, on se täällä päällä vielä. On se video. Täällä No niin, taas fighteissa. Joo. Mikä tää kaveri on? Juu, mitä? Mä en oo pelannut tätä Battle Royalea pitkään aikaa, niin mä en tiedä tästä mitään. En minäkään. Mikä toi? Ai niin, nää on bosseja. Tähän tulee näitä hiton noobeja. Ja nyt mä muistan. Mä luin, että täällä on oikeet pelaajat. Mäkin, no jos siellä Nyt syntyy... tää pitäis vai tappaa, joo. Nää pitäis tappaa. Ne ampuu. Ai jumala. Siinä on ampuu. Miten on ampuu? Eka jäi. En se tarvitse tapettua näin. On mun tällä näitä. Patapin. Tää on hyvä. Ei hitto, tää on hullu. Patapin. Mä tapan nää botit. Mä tapan botit, niin... Hei, tässä on kato bossi. Eikö ei oo? Tapa sä niitä, niin mä tapan nää botit tästä. No niin. Nyt se rikkoutuu. Mitä tässä pitäis niinku käydä? Eikö ei rikkoutunut vielä? En mä tiedä, tuleeko tässä joku Nyt. uusinta heltte. En mä tiedä. Nyt se tippuu. Pitääkö se tuohon alle mennä ja kuolla? Ai, aukeeks sit toi saari tuolta? Kato, tässä on jotain. Mikä tää? Tää ei tee mitään. Mitä toi käsihomma tuolla? Vai merkkaaks... Nyt meillä on Tesla. No niin. Mä en tykkää yhtään Teslasta. Sanokaa jos Tesla on hyvä kommenteissa. Kirjoittakaa Tesla. Amerikassa niitä ei päästä. Ei, Ja kirjoittakaa myös kommentteihin Mersu vai Bemari. Elon Musk. Mun mielestä Nyt me ollaan Elon Muskin kyydissä. Elon Mm. Musk on koskenut tää. niin. Tai en mä tiedä. No ei se oo koskenut kuin omaa Poikansa. poikansa. Ei tuo fightailla. Mennä sinne. Mennä No sinne. nyt on poikia löydetty. Nyt on poikia löydetty. Ne on varmaan jotain purajonneja. Varmaan. Mä arvan, että nää on purajonneja. Tai että nää on botteja. Sitten nää on varmaan botteja. Ei oo. Ei Ei oo oo aitoja. nää. Eikö on nää botteja? Botti se on. Nää vaan. Mitä? Me kuollaan jos melkein botille. Mikä toi on? Mä Ei meinas kuolla. tuli vaan sentille. Run. Mä ehkä itekin taisin poraa, mutta ei siitä puhuta enempää. Patapin. Ei, älä voi hitto, kun mä olisin vetänyt sen täällä. Tässä on joku tänään nuubienus. Mähän on sitten tän meidän päivän eka peli, että... Tuu mun kyytiin. Mutta on metkitin mukaan myös. Mulla on aika hyvät luurit. Ja jos ette tiedä, mistä driftataan, pitäis Fortniteissa, jos te pelaatte pleikkarilla, niin tästä driftataan R1. Se driftaa tälleen, mutta se on aika huono driftaa tää auto mun mielestä. Bemari on parempi. Jos ette tiedä, niin R1 driftataan. Ja L1 myös. Toiseen suuntaan. No niin, siitäkin driftaa. No on nyt aika hieno sladi, myöntäkää nyt. Ei vaan, ei oo mitään hienoa.
Hei legechesti, kato legechesti. Hei legechesti. Niin legechesti. Legechesti. Ai että. Mitä? No niin, sitten on löydetty taas poikia. Mä menen Täältä on löydetty taas poikia. Mitäs täältä nyt pääsee pois tuolta? Mä menen täältä tappaan nää. Tästähän ehkä taas. Tässä on tyyppi. Jos mä tälle häviin tässä vaiheessa. Niin Itse ole kun jää. mä en voi tällä jäädä. Täällä on Vedetäänkö loppu pikille? se Vedetäänkö pikille? Tulee sit falli. Ei hitto. Mä olin niin lähellä kuolemaa. Nuubille. Tätä jäätä taas klipille. Mun pikkuvelillä on tuolla ihan hullua, niin se tappuu kaikki. Se tappuu ihan hullummat jätkää tuolla. Patapim. Jos mennään jossain välissä täällä ylhäällä jotain jätkiä, se tässä, eikö tässä? Tässä on se vissiin se kaveri kävi hakea sen korttiin. No eipä käy. Täällä on kavereita, täällä on liikaa. Liikaa poikia. Oi, ja taas on havaittu. Maata näkyvissä. Tänne ollaan kyllä mallia. Nyt hyppää veteen. Ei. Ei pitää, mihin tästä pääsee? Saako tosta ottaa? Pääseekö tästä johonkin tonne päin? Toivottavasti. Ja kun ne pääsee sinne alas, tässä on heti tyyppejä. Toi on oikee. Eiku ei oo. Näytti vähän sillä skinillä. Oi vitsi, täällä on oikee. Jaa, bro. Älä nyt. Chilla. Nyt ehkä sun kanttis tulla mun luokke. Mulla on vähän terveisiä. Lattia. Sun pitää saada mennä. Oo, näyttää toimittu. Run. Tuu mun luokke, niin mennään tappaa ne. Joo, mä käyn nettiin vähän minejä. Mulla on minit. Vedä medarin, niin vedä saat muut minit, niin mennään tappaa ne. Joo, mä käyn kattoo, saisiko tää. Niin me saadaan ne tapettu. Joo. Mä olin vaan vedessä. Patapim. Mullakin on minejä. Lähetään nyt sinne vastustajille. Älä me yksin, laita video päälle. Se on. No niin, hyvä. Hei, nyt älä bro lähde. Älä lähde yksin. Ei saa yksin. Se on täällä. No jotain medaljongeja, kiva tietää. Niin. Missä ne nyt tuu? Tossa. Mulla on surkea aina. Mitä hittoa? Niinku selästäkö meille tunteita täältä? Jee. Nyt ne tulee tuolta tilaa. Hei, anna mä vedän niitä tälle. Älä lähde karkuun. Eiku. Missä ne on? lähti karkuun. Kato 5-1. 5-1. Hei, me selästä taidetaan. Joo, selästä mä tapan tätä. Missä? Älä väsä korre. Ui. Hei, Tos, eikö ei, se oli nuubi. Oli joku huono. Se seuraa sen kaveri. Vedä se. Mikä tää kaveri on? Muista. Ai niin siitä saa, vedä sen niin me päästään nopeammin. Siitä saa sellaista juttua, jotain hyppyvoimaa sellaista. Kato tälleen. Nyt menet tähän ja sitten tälleen. No. Ei ollut kuin pieni aika. No niin, nyt on taas tyyppejä täällä. Mitä Nää on muuta? oikeet. Nyt pitää varaa. Jäi. Ei vittu. Onneksi tää on nopea lataa. Bro. Ei vitsi, mä vetää lai singlaa täällä. Ei tosta mitään. Hei 50. Tapetaan täältä, jos mä saan tuon kruunun. Ota sä vaan se. Mihin ne Tossa jätket menee. lähti?
tällä sitä. Tää on vähän nuuvimaista nyt. Ei juu, mutta ihan se on. Tai jossain tässä on lähellä. Onks tässä mammotti? Ei. Se näytti ihan mammotti. Mennään tonne vuorelle jätki. Ai ne pitää tietysti, että ne voi hyppää tuolta jos ne... Juu, tietysti. Raksaa. No niin, nyt on sitten viimeiset vaiheet. Nyt on viimeiset vaiheet. Katsotaan, tuliko meidän unelma täyteen vai jäikö vielä pienestä palastakin. Mä oon niinku parempi edittää niinku normi-editejä kuin simple. Ai, mä katson noita simplejä. Mä oon parempi edittää normi-editejä. Ei sä oo. On. Et oo. Helposti olen parempi. Et oo. No helposti on ainakin parempi. Nopeampi ainakin on. Et varmaan oo. On. Helposti nopeampi. Pika. Mä oon nopeampi edittää kyllä. Tossa menee äijä. Mä oon nopeampi edittää normi-editejä kuin simplellä. No. Helposti. No oot kyllä nopeampi edittää simpleillä, mutta ei kun normi-editeillä kuin simpleillä, mutta No ainakin paremmin lähti editit. no, Mitä tää on? Joku ihan surkea. Ota se sinne. Hei tuolla merellä. on niin. Tuolla. Oi vitsi, mä jätän jumiin. Nyt ei ainakaan kaverbox. Missä ne jätkät? No se on vissiin 2 ilman. Ei kun ei oo, kun toi on. Onko se tossa vai? Vaikka toi meidän edit-korse. Eikö ne tulee tuolta jostain? Eikö ne tulee autolla sieltä? Mä kävin hakee auto. Onko se meidän kakkosta? Nähdään seuraavassa videossa.